Moikka Ilmari. Moi. Kiva kun tulit tänne kertoa meille sun harrastuksista. Minkä ikäinen sä oot? 8. 8-vuotias, eli sä oot tokaluokkalainen. Joo. Kuinka kauan sä oot soittanut viulua? 2 vuotta. 2 vuotta. Ootko sä käynyt ennen sitten näitä viulutunteja niin esimerkiksi soitin karusellissa? Joo. Ja mitä instrumentteja siellä oli? Torvia, viuluja, kitara ja sitten mennään nyt sormilla sieltä tohon asti. Kiitos. Nyt oli tosi hieno ääni, mutta olitko tyytyväinen siihen, mitä kuulosti ne sormien? Oliko puhdasta? No musta kai ihan. Kokeiles vielä. Mikä sitten, kun sä olit siellä karusellissa ja siellä oli se viulu myös yhtenä instrumenttina, niin miten se valikoitu sulle? Miten sä valitsit sit just viulun? No kun mä tiesin sen, kun mä kiinnosti viulun soittaminen ja sillä mä tiesin sen jo itse, että mä valitsen viulun. No, tuntuuko susta, että sä oot saanut kavereita tämän soittoharrastuksen myötä? Joo. Ja mistä, onko ne sieltä Kirsin oppilaista tai sitten orkesterista vai mistä ne? No melkein joka paikassa. Kenekäs vieressä sä ootkaan orkesterissa yleensä? Veeran. Niin, että oppilaat tunnette, Kirsin oppilaat tunnette toinen toisen. Joo. Onko teillä yhteiskonsertteja? Joo. Onko ne kivoja? Joo. Alttoviulu on osa tärkeää viulu- ja jousisoitin perhettä, mukana jousiorkesterissa ja sinfoniaorkesterissa. Useinkaan sitä ei ehkä suorastaan kuule sieltä niin selvästi. Se on niin tärkeä osa yhdistämässä korkeita ja matalia ääniä, mutta jos se puuttuu, sen kyllä huomaa. Nyt annetaankin alttoviululle oikein soolotila tässä meidän konsertissamme. Seuraavaksi Eero tähyilee alttoviulunsa kanssa korkealle tähtiin tutun teeman myötä. Eero, ole hyvä.
Esittelyvuorossa on kontrabasso, tuo jousiorkesterin ja sinfoniaorkesterin tukijalka, suurin ja matalin soitin. Kontrabassoa todellakin kuulee useimmiten osana orkesteria, jossa se antaa tuen kaikille muille soitteille, mutta nyt on tilaisuus kuulla kontrabassoa soolosoittimena. Voisi kuvitella, että näin iso ja mahtava soitin soi vain hitailla äänillä, mutta meidän kappaleemme onkin allegro, se tarkoittaa iloisesti ja näin iloisesti murisee meidän kontrabasso-osastomme tänään.